No niin, tässä on auto jumissa. Miten se auto saada? Ei ole lappari, ei oikein mitään mitä voisi tehdä. No, katsotaan. Lähdetäänpä repimään sitten. Niin, ensimmäinen projekti mitä sun pitää tehdä, että hankkii narua. Jos ei ole narua, niin sitten joku sähköjohdon retale tästä. Okei. Ja sitten katsotaan vähän ympärille, että kas. Siinä onkin kummallisesti keppejä. Aha. Vaikka jos se ei ole, niin hankin toksia. Ja sitten se meet tähän. Ja narulla duunaat kepit tänne ulkolaitaan sopivan mittasina. Ja vedät tuolta tosta läpi köysille tai nartsalse, mil tahansa. Jos nämä on vetävät pyörät. Okei. Ja sitten sä menet toiselle puolelle. Ja loogisesti, aivottomatkin ymmärtää, niin sama systeemi. Eli keppi läpi tonne. Niin. Ja sitten nartsoil vaan kiinni. Ja niitä riittävästi. Niin sit sulla on varsinaiset lumiketjut. Ja etkä jää jumiin. Yksinkertaista. Eli liikkeelle lähdön tuoksua.